Reitti selvä. Ismo. Tuletko sinä? Joo, ilman muuta. No eihän sitä kukaan tuolta takahuoneestaan huomasi. Eikös meidän pitänyt mennä sinne kahdestaan sitten, kun tulee vuosi täyteen yhdessäolo? Kas niin. Annas kun minä. Sinne vaan. No just niin. Siellä ovat joutuneet pölyyntymään pimeässä kellarissa. Missä? Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikkuharrastustoiminnasta. Mitä sä tarkoitat? Musta herukkamehua. Jaa, vai niin? Älä nyt siinä höpötä, meillä on tässä tärkeät jutut menossa. Tada! Mitäs sanot? Asiahan on sitten sille selvä. Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Joo. Omaan kylpyammeeseen. Kuritetaan lippi kunnoon. Ja hyvää tulloa. Seppo. Kennojekin sammuttaa. Siitä sait. Seppo, hei. No, hyvä olla. Mikäs häppeninki se täällä on? Täällä nyt noin! No niin. Hieno homma. Evo herra. Hei jätkät. Herätkää. Mitä helkkaria? Siinä taisikin olla herojen viimeiset pontikkabileet. Poliisi. Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Vittu. Ismo, lopeta. Kyytin siitä. Seppo, hei. Niin. Mistähän tää kaikki sai oikein alkunsa? Mietipä sitä. Kuka teki mitä ja kenen kanssa? Paketti hiivaa. Ei. Nyt sä käsitit ihan väärin. Elina. Ei. Kari. Ei. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Voi helvetti! Mutta älä sä kuitenkaan rupea. Sinä turpa kiinni nyt! Kuollu. Hei. Voi saakeli! Mitä helkkaria? Hiiva paketti. Mitä helvettiä? Perä! Voi saakeli tätä! Hiivaa. Ismo. Mitä? Kuulit sä? Joku kolahti. No ei kai. Kyllä. No ei todellakaan. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Hyvä. Munhan tämä paketti on. Naura sinä vaan. Oli miten oli, mutta ei musta ole hiiva asioita hoitamaan. Epäilemättä. Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Kengänkuva persuksi. Terve! Avaa! Mitä ihme? Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Koita nyt rauhoittua! No niin. No niinpä niin. Oho, kello onkin jo noin paljon. Mä lähden tästä kotiin. Heippa.